Morjesta vaan teille ihmisille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt katsotaan kuolleessa mun sarja tai lapsuuden legendapelit sarja. Ja tällä kertaa katsotaan minun nostalgista Lego-peliä, eli Lego Batman The Video Game, joka on ensimmäinen Lego-peli mitä mä olen pelannut. Mä itse vaan sitä pienenä PlayStation 2, mutta tässä videossa me pelataan tämän pelin PSP-versiota, PSP-puolittaus. Pelataanpa sitten vaan, että New Game, että lähtetään vaan ottamaan. Mä ajattelin tässä videossa pelin ensimmäisen tason ajattelin pelata lävitse. Ensimmäisen kentän pelin lävitse tässä videossa. Aika näyttää ihan samalta kuin jotain PS2-versiolta. Ei puhetta ollut vielä. Niin mä sanoin, että heidän nostalgisimmat Lego-pelit oli noin Lego-stavukset, mutta mulle itselleni niihin ei oikein ole kunnon mitään nostalgiaa. Kyllä on pelannut pienempänä. Mutta ei sen enempää, että mulle Lego Batman The Video Game on mulle se nostalgisin Lego-peli kaikista, ja ajattelin, kun katsin, että nää kyllä muistuu mieleen. Mä sanon teille sen, että tää videokuva, mitä mä kuulan, niin vaikka mä pistän YouTubeen, tää videokuva, mitä mä kuvataan, niin tää on, oliks tää jollain, joka 540p:llä tää on kuvattu, tää video on kuvattu. Koska on laikka paskan kanssa muuttaa siis täysin samat välivideot. Täysin samat välivideot. Tuolla PS2-versiosta. Tulkaa tänne vaan sieltä turhapään. Okei.
Ai, okei, se on koottavaa. Okei, se on toi Grappling Hook käytti tohon noin. Okei, voi vittu. Okei. Ai. Kyllä tässä on niinku... Tää on niinku tota noin, niin toi DS-versio on vähän erilaisempi. Mutta tää PSP-versio, niin kyllä tää tota noin niin... Niin kyllä tää tota noin, tää tuo kyllä tota noin, tuo kyllä muistoja mie... Ja niin kyllä tää niinku, tää muistuttaa sitä PS2-versioa kyllä paljon niinku... Se on pitäisi huonomman näköisenä kyllä joo, mutta siis niinku... Joo, mutta ymmärrettävästi kyllä joo, kun tää kasikossa peli joo, mutta niinku tää... Tää on kaapisesti huomaa näköinen joo, mutta siis niinku muuten niinku on. Mitä vittua? Tää nyt tikkata pitkin. Tää nyt tikkata pitkin, jumalauta. Kävele oikeesti. Näitä tikkoita pitkin, jumalauta. Mä pysyn jossain syytä, mä pysyn pelaamaan. Mä pysyn pelaamaan. Mä haluun D-padilla pelaamaan tätä näin. Ei se kauhean vaikeeta oo, mutta se kumminkin. Pelkää siis, mä siis pelaan tällä hetkellä tätä noin, mä pelaan tää itse tätä peliä, mä pelaan PS3 ohjaamia, mä pelaan itse. Niin, mä oon liittänyt tota noin, mä oon liittänyt tähän kännykkään tota noin, niin tuon USB-adapterin kanssa tota noin, adapterilla tuon mun tota noin, mun PS3 ohjaimen. No. Vittu. Asiat on kyllä tuotu. En mä nyt ole kerevän nyt niinku. Tää ei tuu olemaan satamista läpi, mutta ei tuu olemaan. Okei. Joo, että niinku mä pelaan tässä vaan tän. Ja mä oon tästä asioista, mä pelataan ensimmäisen kentän läpi vaan. Niin, mä pelaan tässä ensimmäisen keikan kenttä tästä läpi tässä videossa, jotenka... Vittu. Ja tuo Robin, tuo Batman. No niin, tulko tänne! No tulko tänne! Vittu! No niin! Jatka tänne, niin mennään vaan ekkiä vaan! Okei. Ja tää peli itse asiassa tutustutti mut myös Batmanin hahmona niin kuin. Tai tutustutti mut Batmanin hahmona niin kuin, että... Mä en itse asiassa tiennyt Batmanin ennen tätä peliä, mä en edes tiennyt. Tää tutustutti mut Batmanin niin kuin. Ai, pääsi tuohon nakulle ja... Okei.
Ei. Mä muistan tän kohdan, tässä kohdassa mä olin pienenä tulevaisuuden jumissa. Okei, okay, No niin, ei. Etto. Okei, tuossa on toi Batmanin ensimmäinen asu saada tuot noin niinku kohta se ei oo se, että muussa on niin paljon nostalgia. Mut sit mä tajusin, kun sit mä tullaan vaan mietin, että tää pääs ka... Tai niin mä siis ensin mietin tota, kun katso tän... Toi, kun näkyy tän DS-versio. Tai niinku... Mä mietin ensin, että mä pääsin tota, että mä pelin niinku läpi tuolla... Niin tän DS-versio, no... Mut sit mä vaan mietin, että tää PSP-versio vaan musta enemmän kuin tätä... Tätä PS... Tää PS-versio, mitä mä itse pelasin ja... Ja nyt kun mä katson, niin kyllä tämä kyllä muistuttaa niin kuin... Ei enää. Niin, että kyllä tämä pääsi kaksi muistuttaa sitä mun keksiota, mitä mä itse... Ai. Oh, sorry Robin. Okay, sit on vaan... Mä en koskaan oikein niitä jatko-osia niinku Lego Batman 2 ja 1 en... Tai Lego Batman 2 ja 3 koskaan niinku kunnolla niinku pelannukkaan, mä en oo pelannut koskaan. Niitä mä en oo niinku niin siis niinku koskaan kunnolla pelannukkaan niinku niitä Lego Batman 2 ja 3:sta. Okei. Mistä saatiin Robinin ensimmäinen puku? Mistäkään me sen saatiin? En muista. Okei, toivottavasti. Okei, tulkaa tänne vaan, tulkaa tänne. No vaan. Osetta lisää vihollisia, tulkaa tänne. Tulkaa tänne vaan.
Okei. Sitten vaan tänne näin. Tulkaa tänne vaan, Nyt vaikka sopii ne jo. Okei, se koo sinne niin. Ei mitte, missä Robin tota ne puku onkaan? Olikaan. Missä vitussa se Robinin puku olikaan? Löydä sitten, että mistä se Robin ensimmäinen puku löytyy. Mennä vaatekentällä pieni, ettei tätä tuu Tekrus kolmikainen, kun olisi kiva löytää kumminkin se puku kolmikainen, niin. Okei, 45 puhelin. Kappia rikottu. Okei, tuu tänne vaan. Okei. Noniin. Ei, se oli täällä näin. Se kovin edellä puku oli. Noniin, kuulkaa te vaan. Kuka tänne vaan, te saatte tuntua. Tätä kaupana turvepöö, tätä vettä näitä kabinit turpaa siis. Ja niin tulko vittu. Sovi tästä lakimisesta vähän sen, mutta siis niinku. Ei mun laittokin tänne niin vähän sen niinku. Sovi tästä tänne lakimisesta vähän sen, mutta. Mä en oikein siellä lakimisella oikein voi mitään. Täytyy aika laskea tätä niinku resoluutiota, vois aika laskea niinku tätä näin. Tän emulaattorin resoluutiota vois pitäis kyllä laskea niinku. Eikä vähän alemmaksi. Niin, että pyöris kunnolla. Okei, mutta mä en saa oikein paljon. Tästä lakia tätä näitä videoa kauheis niinku häiritse niinku. Niin, tässä on tää näin. Niin taas voi täällä näin. Mennään tällä auto mennä tänne näin. Sitten on tää noin. Ei. Ai, okei, sitä vaan. Okei, sitten vaan. Tulkaa tänne vaan.
Okei, sitten vaan. Tuo on vaan hieman, kun tästä sitten vaan. Oh! Oh, okei. Clayface. Sominaava. Okei, se juoksi tuota noin tuohon. Okei, se juoksi tuota noin tuonne noin. Okei. Sitten vaan. Okei, ja. No niin, sitten vaan. Okei. Koina. Okei, mitä mä tonne pääsen? Okei, mitä mä tonne pääsen? Vannittu. Se on tuo kaksinaava. Niin kuin tuota legendaarista tota noin niin itse on legendaarisinta Lego-peliä. Oi, kohta miten meni. Kaikki kuulostettiin sen läpi toi kenttä. Et ihan kohtuu hyvin, että mä en kyllä yhden tota niin tota
Jos te tykkäsit tänne, niin tykätkää. Jos te tykkäsit tänne kanavaa, niin tilaa kanavaa tuosta alta. Ja kun katsoit sitten ensi video melkein, että se olisi siihen asti. Morjens!